kuuluu Audista ja milläs mielellä Jari lähdetään nyt sitten kisaan? Hieno fiilis. Taas on paljon tullut väkeä tänne satamaan ja hieno juttu. Ja tota, niin kaikkiaan hyvä fiilis. Ei vettä sana ja aurinkokin vähän paistaa. Et, tota, ei mitään, lähdetään katsoa minkälaiset päihämeet ja näyttää vähän näin. Tota, niin, niin. Viikkonesteri on jäänyt. Mitäs vertailla muutama aikaisempi vuosi on ajanut sillä nelosryhmäläisellä verrattuna tähän autoon, niin taitaa olla aika erilainen. No tässä tää on nyt kevyempi, melkein 100 kiloa ja pitäisi olla voimaakin joku 45 painemmin. Eli se tietää sitä, että kovin pätkääköjä tulos. No, toivotaan näin, että. Ja katsotaan nyt, että toivottavasti vehkeet toimii, se on kaikista tärkeintä. Ei mitään, tsemppiä kisa. Kiitos. Uskokaa vaan, kun sanon tämän, kyllä tällä miehellä tuo ajaminen vielä. Sanoja rankova taploidit. Viisi kertaa ne voittaa lähtee kuudetta voittoa hakemaan. Jari-Matti Latvala, Lancia Määränen ja Audi Quattro. Ville Silvastian seuraavana lähtövuorossa. Porsche kuljettaja, joka on siis omassa kategoriassaan EM pisteissä toisella siellä viime vuonna. Täältä Lahdesta kotiin viemisinä oli viides sija ja Villeltä sitten kommentit. No niin Ville, viides sija viime vuonna, siitä pitäisi vähän petrata. No, joo, kyllä. Mikä se olisi se sijoitus, onko se ainoastaan se kakkospytty, mikä tyydyttää? No kyllä ehkä muutkin tyydyttää, mutta otetaan tavoitteeksi säilyttää tämä meidän lähtönumero, että siinä on ehkä haastetta ihan riittävästi. Kumpi enemmän siitä mielessä se oikein hyvä sijoitus täältä vai ne pisteet EM-ajatella? Pisteet. Pisteitä lähdetään tavoittelemaan, mutta kyllä semmoinen pilki on Ville Silvasti silmäkulmassa, että totta kai haetaan myös hyvää sijoitusta tänne. Jonne Halttunen, hänellä kartturinaan hyviä esityksiä, paikka-aikoja myös aiemmilta vuosilta jatkuu oppii. Se onnistuminen ensi kertaa kuin viime vuotta viidessä ja sitä lähdetään petraamaan. Mats Myrssel Esko Junttilan kanssa tulee sitten vuoroon. 2013 vuonna kolmas sija. Mats, it's going to be tough to be at the podium this year. Very tough. What do you think the chances? We have a chance on top 10. Top 10 is good and top 5 is very good. 2013 you were third here. Do you think that you can achieve the same? Let's see, we try. Näin siis Mats Myrssel ja vähän vaimeana mies sanoo, kympin joukko on totta kai tulos jo tyydyttäisi ja viiden joukko olisi superhyvä suoritus. Mutta Myrssel on nopea Porsche kuljettaa minisöyhtään ja jää nähtäväksi. Giuliano Cagellari Silvio Stefanellin kanssa San Marinosta. Team Bassanon ilmoittamana Fordescore RS:llä on seuraavana vuorossa. Mies oli ensi on kolmatta kertaa täällä mukana 2014. Hän oli kymmenes viime vuonna upeasti neljäs ja mies oikeastaan häkellytti vauhdillaan. Näin pitäneen sanoa, milläs mielin Giuliano lähtee sitten tämän vuoden kisään. Giuliano, ciao. What are your thoughts? I don't know. I think this race is very, very wonderful for me. For me, to stay here is a dream. And I think maybe next year for absolutely. This year, maybe, I don't know, I think better. We hope so. Good luck. Thank you. Näin Giuliano siis puhui jo aamulla aiemmin siitä, että hän on tyytyväinen, mitä tahansa tulee eteen, ja oli yllättynyt viime vuonna tuosta vauhdistaan, että se sitten edelleen sijaan. Uskoi kuitenkin jo silloin, että ehkäpä tänä vuonna voisi olla vielä nopeampi, mutta onko sijoitus parempi, se jää nähtäväksi. Ari Bäckström Björn kanssa Volvo 242 tulee seuraavaksi vuoron ja Arne tulee täältä ulos. Hei Sanna. Hei! Är det din första gång här i Lahti? Nej, jag har varit här, det är min fjärde gång. Vad tänker du dina chanser? De är mycket goda. Top 10? Of course! Okay. Tack! Näin siis neljättä kertaa Bäckström on täällä mukana ja katsotaan mitkä on sitten saumat. Hän pääsee nyt päättämään erittäin hyvällä numerolla ja Volvot ovat tavanneet olla nopeita pelejä nyt viime vuosina täällä historiallisen puolella. Se varmasti Bäckström-Eidenin kanssa nähdään myös mukana kärkikymmen päästössä toki. Realisti pitää olla sen suhteen, että voittajaa Jari-Matti Latvala on varmasti vaikea haastaa. Melkoinen mestari on myös seuraavana vuorossa Audi Quattrolla. Antaralainen Markku Kiesin kanssa on vihdoin palannut historiin. Piresi viime vuonna tuli kuudessia ja sitä varmasti lähdetään petraamaan.
kanssa viime vuonna, se oli vähän semmoista harjoittelua vielä kuudessia silloin, mikä nyt on tavoitteen taitettu? No ainakin sama. Niin, eikö niin, että auto alkaa olla ja sillä tavalla iskus, kun se pitää olla? Toivon mukaan. Onko se mies? No sehän miksikä se muuttuu. Ei mihinkään parempaan suuntaan, eikö se ole vähän niin kuin viini vanhetessa? Näin on. Elikkä top 5 joukko sinne tähdätään. No, näin on. Näin! Vähäsanainen on laineenansa ja totta kai takavuosien SM-mitalistimestari on aina ollut upea ja miksei niin olisi täälläkin kuudetta siellä lähdetään totta kai ainakin tavoittelemaan. Ja tosiaan Ansa on ajanut tässä nyt kuluvana vuotena kansallisia kisoja ja löytänyt vauhtia aina vain paremmaksi, joten varmasti mies nähdään korkealla. Kategoriassa on kolmannella siellä on Anders Jusen, joka tulee Ingrid Jusenin kanssa tänne. Hello Anders, good day. Yes, hello. What do you think that the stages are a bit different from last year? Do you think that they are good for you? I think they are excellent, but very difficult. What stage do you think is going to be the best stage for you? I don't know, 8 or 9. And hopefully you get to the finish. I hope so. Yep. Okay, good luck. Thank you. Näin siis Anders Jusen sanoi, että EK numero 8 tai 9, eli huomisen avaamat erikoiskokeet ovat ne, mitä hän odottaa mielenkiinnolla. Ja saapa nähdä sitten, mitenkä mies suoriutuu tämän päivän urakasta. Kategorian nopea kuljettaja kyseessä, joten kokemusta tätä vahvasta, miksikä se ilo hyvin kävisi. Sitten numero 8, vuotta kysymyksen Erik Pedersenin kanssa. 2007 vuonna voitto ja nyt sitten alla different. Eli Roger with Ford, why on earth? It's a good change for some better, I hope. You've been fast here every time and you've won this rally. Do you think that it's possible this year? No, it's impossible. We did not follow and the quattros and then not a good Finnish and Swedish garbage, so it's going to be a hard and tough day today. What about podium? You're my best. Okay, good luck. Thank you. Näin siis Walter Christiansen moninkertainen oman kategoriansa EM-mestari. Ja nyt liikkeellä huoneella. Ja meillä siis tallissa Porsche-Lesportilla liikkeellä. Ja on erikoinen tyyli miehellä ajaa, kun käytte pätkillä kuuntelemassa, niin kuulottaa, kun semmoinen nopea pumppujalka olisi liikkeellä, kun Walter Christian lähtee menemään. Mutta nopea kuljettaja yhtä kaikki varmasti mukana tuolla ihan kärkitaistossa. Esa Peltonen Hannu Lammisen kanssa Starletilla viimeksi. Esa, kympi joukkoon riitti. Vauhti riittääkö se tänä vuonna? No nyt ei ole tavoite tämmönen huima, vaan nyt on tavoite, että oltais vähän luokan kärjessä ja tämmöstä. Niin, sais EM:ään pisteitä. Mistäs tuli syty lähteä ajamaan EM-sarjaa? No on se ollut, kun on täällä Suomessa kiertänyt jo aika monta kisoa ja mukava katsella uusia kisoja ja uusia maita. Ihan hauskaa. Varmasti. Kyllä, joskus täytyy sanoa, että eikö se ole vähän vihreämpää se ruohon siellä aina toisella puolella? No kyllä kai, näin voi olla. Ei mitään, mutta hyvillä mieli kuitenkin kisa. Joo, kyllä me yritetään ihan mieletön hyvällä. Näin Esa Peltonen, joka todella on nähty vuosien varrella monesti mukana ihan kärkitaistossa. Nyt siis enemmän fokus on keskittynyt tuohon EM-sarjaan ja todella kategoria kolmosessa mies on ajanut 3 kisaa ja ottanut 3 voittoa ja 4 on täältä hakusessa. Anto Werner Gabriela Fischerin kanssa. Anton, do you think that this is going to be the best year here in Lahti for you? I must see it's a very difficult pass, many cups here and many jumps and I must see. Well, I know that of course you are looking forward the times that Jari-Matti is doing with the same kind of car. It's no much now. He's the best driver of the world, and I'm an amateur. And realistically, what do you think your chances? I think we come on the top 10. It's very good for us. Okay, welcome back. Thank you. Näin siis Anton Werner, joka sanoi, että ei kannata tehdä mitään vertauksia samanlaisella autolla ajavan Jari-Matti Latvalan kanssa. Maailmanmestari on maailmanmestari. Hänen mielestään maailman paras kuljettaja. Hän on amatööri ja tähtää 3 top 10 joukkueelle.
seuraavana lähtövuorossa. Ja nyt sitten vähän mikä uudenlainen haaste. No joo. Pari vuotta kun edes kerran täällä ollut ja kalusta vähän vaihtui. Ja viime vuonna piti olla, mutta tiistaina tämmöinen kilpailu pieniä onnettomuuksia. Niin, mutta nyt ollaan täällä, niin näin hyvä. Tehosta se jarka jää kiinni. No ei, sitä on riittävästi. Ja pitoakin kun löytyy, niin varmaan pätkäaikaakin tulee. Mikäs se olisi semmoinen tavoite, mikä Turkkia tyydyttäisi tänä vuonna? No, ykkösestä ei tarvitse ajaa, mutta jos kympin joukkoon ollaan, niin sit ollaan erittäin tyytyväisesti. Ei mitään, toivottavasti renkaa kestää ja mies on kunnossa, ei muuta kuin vetoja. Kiitoksia. Näin siis Mika Turkki Timo Hantusen kanssa, pitkän linjan kuljettajapari, jolla menestystä täältä Lahdesta. Takana 2008 siis voitto, 2009 vuonna toinen sija ja hyvää menoa. Paolo Baccio Flavio Zanellan kanssa tulee tänne. Paolo, terve. See, it's my second Lahti Rally and it's a pleasure to be here with you and with a very good organization. And the stages this year, they are quite magnificent. Yeah, well, very beautiful, very beautiful. What is your stages do you like the most? Well, maybe the... I prefer the stage of tomorrow. Okay, and the stage in Lahti Center today? Is a very nice. Okay, good night. Ciao, grazie. Ciao, ciao! Siinä siis italialaispari Lancia rallilla on Paolo Baccio, Flavio Zanelli, kimpassa on ilmoittamana. Ja tuo 037 ralli siis Mekka Toivosen käsittelystä lähtee siinä liikkeelle. Lancia Turkolve. Jari Kankaanmäki on Ellin kanssa ihan hukassa tänä vuonna, toi mennä ollenkaan sinne teille päin. Näin on, vähän huono suunta nyt. Milläs mietillä lähdetään kilpailuun? Eikö se olisi pitkästä aikaa pitäisi tänne palkintopallillekin löytää? Ei, kyllä se olisi ihan hyvä joskus tästä maaliin, ettei ole kauhean. 2008 se on viides päästä maaliin. Niin vähän huono ollut siltä suhteesta historia. Mitenkäs, onko mies ja auto nyt siinä istussa, että taistellaan ihan tosissaan? No kyllä, nyt ainakin auto on miehisten tiedä, ettei ole vuoteen tullut laittua. Katsotaan kuka menee. Ei mitään, toivotaan, että ollaan ainakin mukana huomisella päivällä. Näin on, se on tarkoitus. Nimenomaan, annetaan sitä straikuva takoja. Jari Kankaanmäki, Enni Märkösen kanssa 2004 vuoden voittaja täällä. On ollut kyllä isoja vaikeuksien edessä jo tässä vuosia. 2008 viime kerran maaliin ja tekniikka murheita monesti, mutta jos mies vaan ladulla pysyy ja pelit toimii, niin ihan varmasti nähdään korkealla Jari Kankaanmäki, Enni Märkösen kanssa. Seuraavana saamme sitten samanmoisen Ford Sierra RS Cosworthin ja kuin äsken Mika Turkilla, Bruno Bentivogli, Andrea Cecchi, italialaispari Team Bassanon ilmoittamana tulee seuraavana vuoroon. 2014 vuonna pari oli mukana täällä, silloin 19 sija ja viime vuonna kisa jäi kesken valitettavasti tekniikkamurheiden takia ja nyt sitten ollaan aivan ulkopaisella Fordilla liikkeellä ja otetaan myös Brunota kommentti, millä mielin italialaiset ovat kisaan tänä vuonna lähdössä. Hello Bruno. It's fantastic rally. It's Finland gravel. Bellissima. Bellissima. New car. New car perché ha fatto a capo. New car is debut. Speaking Finland. Okay, let's hope for the best. Good luck. Okay. Näin siis Bruno Bentivoglio sanoi, että ei halua uusi auto mitään meillä. Toivottavasti kaikki toimii niin kuin pitää. Meinhän se menee. Canon Gay, George Quinnin kanssa. Brittipari tulee seuraavana vuoroon. Ja tuo RS on siis samanmoinen, jolla saavutettiin MM-ralleissa paljon menestystä huomattavasti enemmän kuin Mark Ykkösellä. Imo Mäkinen kruunasi hattutempun RAC:ssa kolmella voitolla vuoden 1975 ja seuraavana vuodesta alkaen sitten Ari Vatanen rypisteli oikein huolellakin tällaista. Tik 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 tik.
Well, it's Lahti Rally ahead of you. What are your thoughts? For the first time, take it easy, I think. Is it possible with this kind of car and those kind of roads to take it easy? I'll tell you in about an hour. What do you think the chances? I'm just going to enjoy driving the car. Go fast at the end. Okay, good luck. Okay, thank you. Näin siis ensikertalainen Kigalon Callum Gay George Quinnin kanssa, ja kartturi siellä kovasti ainakin pyöritteli päätään, että siihen suuntaan, että kun he ajamaan lähtevät, niin varmasti yritystä piisaa, ja kuski puolestaan sanoi, että katsotaan nyt, mitä tuleman pitää. Lahden tuttu kävijä jo vuosien varrelta, espanjalaispari Miguel Díaz-Loitz, Diego San Juan de Eusebio, oli mukana RS-kortilla 2013 ja 2015 vuonna, ja tänä vuonna tähtäin on sitten nelivetoisella varmasti korkeammalla. Mihuel on nähty myös monesti mukana SM-ralleissa. Hello, nice to see you again. Hello, good morning. New car for you? Yes, we did one in Valley in profits. Getting used to the different car. Different car as a whole. What do you think? When you get used to the car, your chances this year? Same as always, try to have fun, enjoy, and try to finish, which is the end of the event. It sounds a good plan. Well, I think so. Okay, good luck. Thank you. Näin siis espanjalaispari, joka on todella käynyt myös SM-ralleissa mukana ajamassa silloin RS:llä viimeksi tänä vuonna Mikkelin SM-rallissa talvella. He olivat mukana ja jo silloin oli puhetta, että varmasti he ovat lähteet ulossa nyt sitten nelivetoisella Ford Sierra Cosmodilla. Joo, kyllä. Mitenkä sä Arto, onko tämä ihan ensimmäinen kerta täällä Lahdessa? Aivan ensimmäinen. No milläs mieli lähdetään EM Historicin teille? Ei, liethän on vaatinut ja tämä on vähän pohjalaiselle, mutta katsotaan minkä. Niin siellä ainakin tänään semmoinen pätkä toi kakkonen kymmentä, siellä saa kyllä eskorttia oikein ihan laulattaa. Kyllä joo, ja ylityksiä ja mielenkiintoa. Mikä se on semmoinen sijoitus? Kyllä varmaan jotain olet pistänyt vähän niin kuin takaraivoon mihin tähdetään. No joo, tässä 3 juttua. Aina perin vaatimata. Ei mitään, annetaan kuule kellon näyttää mihin se vauhti niitä tsekkiä. Joo, katsotaan, kiitos. Kyllä, tosi hyvä. Näin siis Arto Uusiranta, jonka Jouni Nesmanin kanssa lähtee nimenomaan Mark Ykkösmallisella Ford RS:llä liikkeelle. Niin kustantamme neuvottelija on samainen peli, jolla Hannu Mikkola tämän Lahden EM Historicin on voittanut. Altti Antonen Hannu Honkasalon kanssa, ja miten kanssa Altti, millä mieli kisa? Ihan hieno kisa varmaan, kiva kivaa ilmaa. Otetaan alussa rauhassa ja katsotaan sitten Suomen vetkeet toimii, niin voitetaan sitten vähän. Onko siellä huomenna joku semmoinen erityinen pätkä, joka kutkuttaa sen ja on oikein kova? Ei, mutta huomenna on kaikki pätkät kivempiä. En tiedä, mutta yritetään nyt tänään, jos auto vielä neljä huomassa. Näinhän se on tehtävä. Pitkän linjan suunnitelma te niillä maali. Ei muuta kuin tsemppiä. Näin siis Volvo-pari Antonen Honkasalo lähtee liikkeelle, ja sitten seuraavana saamme lisää puolia täällä Lipunvarressa. Pitkälahden liian jännittää, Jukka on lähdössä kartturoimaan seuraavaa menopeliä, eli ihan varmasti toivottaa hyvät matkat, ja katsotaanpa mihin Janne ja Jukan vauhti sitten riittää. Eli menevänen Jukka Vihtalainen kanssa omalla Fordillaan tulee seuraavana vuorolla. Ja Janne, auto on nyt tip-top niin kuin se pitää, ja mieskin tuntuu olevan nyt aina vaan paremmassa vireessä. Mitkäs on mietteet näin Lahden kisanalla? No ei mitään, oikein hyvällä mielellä lähdetään kyllä reitille. Ja semmoinen luottavainen olo. Mikäs sijoitus nyt sitten on laitettu tähtäimeen? 5 sakki, eiks niin? Niin, kerran on 7 ajettu, mutta kyllä sitä koitetaan parantaa. Se ei tänä vuonna ole mitään helppo tehtävä. Aika kova nippu on tänä vuonna Lahdessa kasassa. No joo, kyllähän se joka kerta on ollut se, että jos 10 sakkiin mennään ajaa, niin täytyy kovaa mennä. Yritetään. Ei mitään, tseppiä. Kiitos. Ja todella Janne Levänen on tämän vuoden kilpailussa ajanut hyviä suorituksia isoissa ja viime vuodelta 11 ja parhaana, niin kuin mies mainitsi 2013 vuonna. Silloin 7 ja sitä lähdetään parantamaan. Tapani Huukkonen Jari Nukarisen kanssa on seuraavana vuorossa. Ja onko se niin, Tapani, että se on ensimmäinen Lahti edessä?
Hyvä. Milläs mietteet? No, yritetään tuota Suomena maaliin, jos tuota leikset matkavalle autolle. Kuinka pitää aika niitä, onko viimeksi olet käynyt oikein kunnon rallin ajamassa? On niitä muutama vuosi? No, tämmöinen takavetosella niin tuota 24 vuotta. Eli sehän on vähän niin kuin ei tarvitse paljonkaan verestellä. No joku vähän. Mitäs, onko jotain semmoista, onko sinne menevän levännekin aikoja vähän kyläneet kuin samanlainen auto? Ei pysty. Ajetaan vaan ihan vaan terveisiä. Katsotaan, miten käy, ei muuta kuin tsemppiä. Kiitos. Näin siis Tapani Huukkonen, joka nähtiin vuosien varrella useasti myös SM-sarjassa mukana ja takavetoisella siis viimeksi 24 vuotta sitten mukana. Sitten sarjakisan ensimmäinen etuvetoinen auto. Janne Lindberg Jarno Ottmanin kanssa tulee vuoroon ja täältä Lahdesta paras onnistuminen on Janne vielä antanut odottaa, mutta nyt sitä haetaan todenteolla. Niin se on kuudes, että ei se kyllä todellakaan ole mitään hirveän hyvää, mutta nyt sitä parannetaan tänä vuonna. Tätä juuri hain kaikki alle viiden sijoituksia, niin ne on vähän terveisiä. Se on just näin. Mitäs oikeasti, siellä on nyt vähän pienempiä pätkiä kuin monena muuna vuonna, varmasti sellaisia, mitkä sopii niin miehelle kuin autolle. Joo, varmasti, että nuo isot Audit saa olla ihmeessä nyt, kun tämmöinen pieni ja pippurinen golfi tulee sen. Se on jarrut ja paino, mikä ratkaisee. Sitä kun on vähän, niin silloinhan mennään kovaa. Niin, ja sitten kun sieltä justin vielä kovempaa. Se on just nimenomaan näin. Tosiaan varmaan sitä on niin, että viiden joukkoa tähdätään. Mainitsepa, mikä on se pätkä, missä tämä kisa ratkaistaan. Ehdottomasti ei voi olla kolme. Näillä mietteillä Janne Lindberg ja Jarno Ottmanin kanssa Historic Rally, kun Finlandi tässä polttajalla lähtee tässä liikkeelle ja koskaan pois pienet tiet ovat ympärimielä ja tuo EK3 on varmasti se iskunpaikka, näin etukäteen moni on sitä sanonut. Stefan Henning Hiina Lindbergin kanssa tulee myös vuoroon. Stefan, what do you think? You're chanting. It's the first time we're here in Finland, so I think it's impossible to win, but we give it a try. A pretty demanding road. Difficult to find the lines, I think. If you don't find the lines, you're going to be out in the bushes. Maybe so. We take it a little bit slower. Okay. Well, good luck. Thank you. Näin siis ensikertalaiset tässä lähtevät pakkaan Helin motosportin ilmoittamana oppilaskamalla Stefan Helin Liederbergin kanssa. Ensimmäinen kerta todella täällä Lahdessa ja vähän rauhallisesti otellaan ja katsotaan mihin vauhti riittää ja sitten laitetaan lisää peliä. 2014 vuoden 9. Westernlundin Heikki on seuraavana vuorossa. Hessu, tänä vuonna jos kympijoukkoon meinais päästä, niin pitää aika nappiin onnistua. Pitää se varmaan joku 30 vuotta iästä pois, nyt voisi olla, että ruksaamalla voisi kympin nippuun päästä nyt, mutta ei ole kyllä varsinkin tällä aalaisella, kun ei tämä oikein kulje, mutta eihän me nyt periksi tässä vaiheessa anneta vielä. No just meinasin sanoa, että tämä kuulostaa ihan olla, että heti lähtöviivalla jo heitetään hanskatiski, mutta ei sentään. Mikäs noista tämän päivän pätkistä on oma suosikki? Sanotaan, että itse asiassa se eka pätkä on aika vaativa jo heti, että siellä on rytmivaihdoksia ja mennään isoa ja pientä. Ja se on tosi kiva aloitus, mutta sanotaan, että se kolmannen on sitten niinku vaikea. Näin on moni sanonut, siellä jos rytmiä ei kohdallaan, niin ei käy hyvin. Ei käy hyvin jo ainakaan autolla. Mutta Westerlundin Heikille vanhalle konkarille varmasti käy hyvin. Tämä vanha sotaratsu entisöitiin. Nelisen vuotta sitten kuuteen loistoon ja nyt on ollut sitten historiluokissa se taino. Mitenkäs Viljasen Heikki, joka on jo ihan tuttu näky lähden viivalta. Joks mä Heikki tänä vuonna painat sen kaasupohjan? Eiköhän mä tänä vuonna ajeta vähän kovempaa. Niin mä muistan, että viime vuonna sanottiin, että nyt olisi melkein paino, mutta ei ihan vielä. Mutta tänä vuonna sitten se taitaa suoratkin täysin. Nyt vedetään kaikki täysin. Se kuulostaa hyvälle. Sä alkaa Audikin pikkuhiljaa sattua käteen. Kyllä. No niin, hyvyssä soi pääseltäpä Heikki matkaa. Mies on totutellut menopeliin tässä muutaman vuoden ajan ja neljäs kerta nyt mukana nyt samalla Audilla ja eiköhän nyt nähdä sitten jo parempaa vauhtia. Viime vuoden 12 osunut Polojärvi Antero Pyykkösen kanssa on seuraavana vuorossa Volvollaan. Polojärvi muistetaan 80-90-luvulta SM-sarjasta Peukautti pilottina ja eskortilla on myös paljon esittänyt mainetta, mutta nyt muutaman vuoden verran Volvo on ollut se peli, jolla mennään ja miten se on
12 viime vuonna, onko siitä varaa parantaa? Eiköhän sitä vähän olisi. Ketäs on otettu semmoiseksi edestäpäin nimeksi, kenen aikoja seuraa? Ei seurata mitään aikaa, katso vaikka miten se lähtee lumistaan. Ja viilistä kiinni, että miten se lähtee. Onko nyt tässä monelta, että mikä on se suosikkipätkä, niin mikä se on Oskon tämän päivän suosikki erikoisko? Kyllä se tuo kolmonen on. Sieltä se tulee kuin yhdestä suusta Osvoltakin. Eko numero 3, tämän iltapäivän viimeinen erikoisko, eli taukoa on haastava. Haastava ja sitä moni sanoo, että